No niin, matka jatkuu Ranskan alpeilla. Sieltä Pikkuperhandin solasta tai laelta ollaan nyt sitten ajelemassa kohti Col d'Iseriä. Eli päästään vielä toinen huiputus tekemään saman päivän aikana. Ja aivan huikea ajopäivä, siis maisemat kyllä oli ihan reissun parhautta. Joo, tossahan on semmonen, en nyt muista monenko 10 kilometrin siirtymä, siitä on ehkä vajaan 100 kilometrin siirtymä, joka ajetaan tuota laakson pohjaa ja se laskeutuu sinne Val d'Iseren kaupunkiin tai tämmöiseen laskettelukylään. Ja se on kyllä tosi nätti tämä ajopätkä. Meillä ei valitettavasti siitä nyt ole hirveästi tätä videoa saatavilla, koska muutenkin tulee jo pitkä video, kun näytetään sitten aika kattavasti se Val d'Iseren nousu. Tämähän on muistaakseni, onko se nyt reissun toisiksi korkein vai koko Euroopan toisiksi korkein näitä niin kuin asfalttipäällysteisiä solia. Ja se on siellä 2770. Joku voi tapella siitä, että kumpi on korkeampi, tuo vai Stelvio, mutta niin kuin hyvin samoja lukemia ne on. Se riippuu ihan siitä, että mistä kohtaa sen satutaan mittaamaan se, että mikä kohta on se solan korkein kohta. Ja toihan oli tosi huikea toi niinku seinämä tuossa vieressä ja edessä näkyy noita huippuja, niin toi oli tosi upea ajaa toi pätkä tuolta. Nyt tullaankin siihen Val d'Iseren kylään ja se mikä tänä päivänä oli erikoista oli se, että tää oli varmaan ton reissun yksi komeimpia paikkoja. Joo. Ja mä mietin sitä tossa kun editoitsi, että mistä se johtuu, että miksi se oli semmoinen tunne, että tuo on niin kaunista tuolla, niin ehkä se oli se, että nuo laaksot tuossa on aika leveitä. Että siinä on korkeita huippuja, mutta sitten niiden väliin jää selkeä niin kuin matalampi kohta, joka tekee sen, että se ei tunnu semmoiselta niin kuin ajaisi jossain ojan pohjalla, vaan siinä on pikkusen enemmän tilaa sille katseelle sekä eteen että sitten sivuille. Itse asiassa nousu on aika yksinkertainen, tuossa ei kauheasti ole noita neulansilmiä, mutta siinä on tasasta nousua ja jonkun verran mutkitellaan. Se mikä tuosta teki erikoisen oli se, että ranskalaiset on säästänyt pikkusen noissa kaiteissa tuolla. Joo, ja mun mielestä tuolla myös tien leveydessä. Siis toihan oli niinku paljon haastavampi ajaa kuin mitä se aamupäivän nousu. Et vaikka sielläkään ei ollut kaiteita, mutta tuolla tuntuu oikeasti siltä, että ei halunnut siellä reunan puolella ajaa, koska siitä niin tipahti heti saman tien se rinne tosi jyrkästi alas. Ja sitten jos sattui tulemaan joku auto tai rekka vastaan, niin sit niin oikeasti piti keskittyä siihen, että sillä vastaan tulevalla ajoneuvolla on tilaa tulla sieltä. Että kyllä mulla ainakin, niin mä aika lailla tuossa keskiviivalla ajoin koko ajan, että oli paljon jännittävämpi tää. Joo, tossahan on heinäkuun, onko se toinen viikko 11. päivä menossa. Ja siinä oli selkeästi semmoista, niin kuin, että se kesä oli niin kuin parhaimmillaan tuolla vuorella. Että vielä on lunta paljon, mutta sitten kukat kukki kaikkien noiden teitten varsilla. Ja oli tosi komeeta, nättiä ajaa. Tää oli kyllä reissun parhaita päiviä. Tää oli upea päivä ja aurinko paistaa, pikkusen pilviä taivaalla, että niin kuin varjostaa ja sitten kun tuolla korkealla mennään, niin se oli sopivan viileitä. Ja tuollahan alkoi sitten vielä tämän Col d'Iseren niin kuin, huipun lähestyessä, niin myös niin kuin tuuli alkoi voimistumaan ja sen niin kuin huomasi sitten, että onko jopa niin kuin keli vaihtumassa, että vielä onneksi päästiin niin kuin aivan huippusäällä ajamaan toi. Itse asiassa se näytti säätiedotuksessa sitä, että sitten seuraaville päiville luvattiin paljon vaihtelevampaa säätä ja sateita ja muusta. Olihan toi upeeta. Siellä solan niin kuin pohjalla niin se vihreys ja ne värit oli kans niin kuin upeeta. Et sit tietysti kun alettiin nousemaan tonne ylemmäs, niin siellä se maisema muuttui karummaksi ja sit alkoi ne lumihuiput näkymään siellä. Ja vähän ehkä kun tuolla niinku rinnettä pitkin mentiin, niin se
se maisema pysyi niin kuin tietyllä tavalla piilossakin niin kuin joissakin kohdissa, kun tuolla ajettiin. Ollaan saapumassa justiin tuohon laelle, eli siellä on tuommoinen vanha suljettu hotelli. Sitten oli muistaakseni kappeli tuolla ylhäällä. Ei hirveästi porukkaa, vaikka jonkun verran siinä oli. No joo, ja me oltiin vähän ajateltu, että tuossa laella olisi joku ruokapaikka ja käytäisiin siinä syömässä, mutta itse asiassa kiinni taisi olla se ravintola siinä. Kyllä. Se on ottanut vähän liikaa. Lähtee jo killekaupat irtoilemaan. Miten kuuluuko tässä? Missäs me ollaan? Ranskalampissa. Sä sanoit äsken sen paikan, mutta en mä enää muista. Col d'Isère. Just se. Tuosta menee tuo tie, niin se on 2770 metriä. Tää on sellaista korkeimmista, mitä täällä nyt hyvällä saa näitä ylityksiä, mutta ei aivan vissiin se korkein. Komia paikka. Vessakin löytyy. Joo, niin kuin tuossa äsken varmaan kuulikin, niin tuuli oli kyllä aika kova, että se ei noista valokuvista näy, mutta se ehkä tuossa videopätkissä kuului taustallakin, että siellä kävi vinkka tosi kovaa. Ja tuossa näkyykin ehkä, että tukka on niin sanotusti putkella. Siinä ei tarvinnut kampausta miettiä. Mut upeeta. Siis kattokaa noita maisemia. Tonne olisi voinut jäädä asumaan, vaan tuijottamaan noita vuorenhuippuja ja maisemaa. Joo, siinä oli kyllä niin kuin silmäkarkkia oli aivan riittävästi. Hattua piti nostaa noille, jotka siellä polki polkupyörillä, kun siinä varmaan oli ainakin tuolta niin kuin meidän suunnasta tullessa niin aika kova se tuuli porukalle vastainen, niin ei yhtään helpota tuota hommaa. Ja varsinkin tuo, että sä ajat melkein 1,5 kilometriä ajat ylämäkeen ja tossakin se keskikaltevuus on niin varmaan 6-7 asteen paikkeilla, että se on samanlaista kuin täällä kovimmat mäet mitä on, niin siis hinkutat menemään siinä jonkun 15-20 kilometriä semmoista. Ja tossahan oli muuten Tour de Francen yksi osa meni tuolta, että siinä näkyy noita kuvia taas, että mitä kirjoitellaan terveisiä. Niin ei tässä se kuvista puhuenkin, tässä taitaa tullakin se valokuvapaikka. Siinä oli, tuossa mutkassa oli valokuvaaja ja siellä näkyy, tuossa kyyristelee, niin se otti meistä kuvat. Ja sitten me katsottiin netistä se osoite, koska tuohon kameralle jäi se niiden nettiosoitetta, mistä ne kuvat saatiin. Kyllä on kuvaaja onnistunut aika hyvin. No joo, siis on tuo mukava, että välillä saa muutakin kuin itse. Se oli aika yksinkertainen periaatteessa se, että miten sen saa, että sinne vaan nettiosoitteeseen katsoo sieltä sitten oikein päivän ja oikein paikan ja suurin piirtein sen kellon ajankohan, missä se oli, koska siellä on joka päivä voi olla 1000 tai 3000 kuvaa, niin sitten sen ajan kohdan mukaan sieltä löytyy sitten se oma kuva ja sitten sieltä sai tilattua, en muista mitä tuli, koska 8 euroa kipaleella. Yllättävän vähän oli liikennettä myös täällä Col d'Iserellä, että saatiin aika hyvin rauhassa ajaa myös ton alarinteen puoli. On, siihen jakaantui tavallaan, olisikohan sen 2 tai 3 osaan, eli tuossa oli tuo sola, missä ylitettiin se Col d'Isère, ja sen jälkeen lähti niin kuin toinen sola, joka menee tuosta, eessä näkyy tuommoinen kapea aukko noiden vuoriseinämässä, ja sen jälkeen sieltä avautuu 3. sola. Ja sitten vielä 4. itse asiassa, että siinä on 4 porrasta tuossa rinteessä.
Mutta oli komeeta, ja tässä nyt on se, että maisema muuttui niin voimakkaasti tuosta kun päästiin, että heti tuli semmoinen fiilis, että nyt pitää pysähtyä ja fiilistellä sitä, että missä oikein ollaan. Joo, ja tuolta lumen keskeltä kinokset molemmilla puolilla ajetaan ensin tuolta huipulta vähän alemmas, ja sit kun toi aukee toi maisema tosta, niin aivan niinku ällikällä, että sit se vihreys taas siellä alhaalla laaksossa näkyy, ja auringonpaisteessa sitä oli kyllä kiva katsella. Joo, se muuttui kerrasta, että tuossa ei paljon ollut vihreitä muuta kuin jotain sammalta ja vähän sen heinää tuolla niin kuin meidän selän takana. Mutta sitten tuosta kun päästään mutkan taakse, niin yhtäkkiä kaikki on taas vihreitä ja tosi nätti. Yksi komeimpia paikkoja, missä on koskaan käynyt. Ja oli kyllä niin kuin pysäkin arvoinen tuo paikka, mihinkä sitten pysäytään. Että onneksi siihen oli tehty pieni levike. Minkä maalaisia nämä oli nämä? Mä en ole varma, ne oli vuokra-autolla liikenteessä, että englantia puhuvat hyvin kumminkin. En tiedä mistä olivat. Mitä sä teet? Mä täytän mun vesipulloa. Okei. Tää on tämmönen aquavit. Se nätti maisema. Wow. Se on ikävä, että noilla kameroilla ei saa sitä syvyysvaikutelmaa tai ainakaan meidän vehkeillä samalla lailla, miltä se tuolla tuntuu. Tavallaan se avaruuden tuntu tuosta jää puuttumaan. Ja se latistaa tosi paljon niin kuin sekä etäisyyttä että sitten korkeuseroja. Mutta tärkeintä oli tietenkin se, että otetaan niistä kukista se kuva. No olihan ne nättejä. Oli. Oli siinä myöskin kaunein maisema, missä on koskaan ollut. Niin, otan noista kukista kuvaa. Tähänkin jaksoon koitettiin jonkunlainen biisi värkätä ja se on ranskankielinen ja kertoo semmosesta asiasta kuin Mont Isere, eli Isere vuori. Sellaista ei ole olemassa, mutta se oli kumminkin kartoissa tämmöisenä aavevuorena varmaan 300-400 vuotta. Ja siinä nyt lauleskellaan sitten siitä kaipuusta, että jos mihinkäs se nyt katosi. Je suis l'éclat d'une étoile, je suis le vol d'un nuage, je suis une délicate goutte de rosée matinale. Je ne suis pas partie, mais je viens à toi. À chaque aube naissante, Moïse rend. À chaque aube naissante, Moïse rend.
Joo, nälkähän siinä oli. Olisi pitänyt syödä jo siellä ylhäällä, ehkä jopa siellä Valdise edessä, mutta ajateltiin, että nyt kun päästään tuohon kylään, niin katsotaan heti, että jos siinä sattuisi olemaan joku paikka, mistä saa. Ensimmäiseen mahdolliseen niin kuin kunnon ruokaa ei ollut sitten vielä tuossa vaiheessa syöty ja oltiin jo pitkällä iltapäivässä. Niin. Nyt tultiin alas sieltä mäeltä. Mikäs meininki tässä välissä? Otetaan pikku salaattilounastauko ja nautiskellaan, kun on sopiva keli täällä varjossa. Joo. Oli yllättävän suoraviivainen. Siellähän ei hirveästi ollut mitään mutkia, että siinä vaan ajettiin ylämäkeen pitkän matkan. Ei ollut Joo, mutta siellä oli neuvosilmiä. semmoista tämmöistä semmoista loivaa, nopeata mutkaa ja aivan siellä reunalla ajoittiin, että sitä ei uskaltanut ollenkaan ajatella, että kuinka syvä puotus siitä on, jos ajovirhe olisi tullut. Joo, se on varmaan tarpeeksi syvä, että sitä ei tarvinnut huolehtia. Mutta tiellä pysyttiin. Kaikki hyvin. Oh. Me löydettiin tämmönen auki oleva ravintola tästä ihan tien vierestä. Katoppa, sieltä tulee joku Porsche. Kuvataan se vielä tähän filmiin. Siellä oli kamera tuolla ylhäällä. Se on keltainen. Joo, meillä oli jatkuvasti tulee kämmejä ton ajoituksen kanssa, ja siellä oli justiin aamutarjoulut loppunut ja siellä oli niinku tauko menossa ja sitten olisi vasta illalle päässyt seuraavaksi suuntaan. Ja aivan taivaallista, että ne niinku taiko meille sellaiset superluksussalaatit ja se oli kyllä aivan huikea taas. Joo, lämmintä ruokaa ei saanut, mutta ei haitannut tällä kertaa, koska keli oli niin kuuma. Ja se oli tosi hyvä se salaatti. En muista tarkalleen mitä siinä oli, mutta tosi hyvää kinkkua. No mun mielestä siinä oli semmoista jotakin kylmäsavukinkkua ja tosi niin kuin iso kulhollinen salaattia ja monipuolinen, että oli hyvä. Ja sitä ei oikein tajunnut silloin siellä ajaessa, että silmäkarkkia on niin kuin joka mutkan takana. Että tää oli niin kuin ihan koko päivä oli kaunis, todella kaunista ajoa ja ei ollut semmoista niin kuin siirtymää ennen kuin varmaan ihan vasta siellä loppumetreillä. Me kumminkin ajettiin tuossa joku 300-400, no en tiedä, 300 kilometriä ehkä, eli me ajettiin Olympiakaupunki Grenobleen. Ja tuo oli kyllä tosi nättiä siellä, että se leveä tommonen maasto, niin se mahdollistaa myös sen, että pikkusen pystyy välillä kattoon tuonne sivuille. Että ei tarvi aivan sitä eturengasta katsoa koko aikaa, että miten se pääsee seuraavaan mutkaan. Sitten tietenkin ei voi olla täydellistä ajopäivää. Saatiin tällainen pakollinen pysähtyminen myös tähän kohtaan, tai tällekin päivälle. Joo, tämä oli kyllä nyt lähinnä vitsi, että tähän tämä laitettiin, koska se taisi olla oikeasti tuon päivän ainut hetki, jolloin me pysähyttiin liikenteen takia. Niin oli, joo. On. Ja tuolla ei ollut kyllä niitä tietöitä tai semmoisia ruuhkia, että ne olisi niinku haitannut tuota menua ollenkaan, toisin kuin sitten ehkä seuraavina päivinä, mutta sitten tulee sitten vasta siinä vaiheessa vähän ehkä lisätietoa, kun päästään sinne asti. Siinä oli jotain tuommoista, että aika monessa paikassa ne uusi jotain varmaan viemäröintejä sieltä, että oli semmoisia lyhyitä tietyöpätkyjä, mutta niissä harvassa oli edes valo-ohjausta. Sä lähit keulimaan tässä näin ja heti halusit tonne jonon kärkeen aivan makso mitä makso. Ei kärkeä, vaan sen valkoisen auton edelle, koska se ajoi jotain 40 siinä ja jäi selkeästi muun liikenteen vauhdista, niin sen takia siinä nyt oikastiin tuohon sen eteen, että ei tarvitse jäädä taas siihen venailemaan. Toki myöskin omien suunnistusvalintojen kautta löydettiin toinen kohta, jossa tie oli poikki ja siinä oli pieni kiertotie. Ja toi oli yllättävän huonokuntoinen sitten, isoja kiviä ja sitten hiekkaa päällä, niin se röykkyyti aika reippaasti. Joo, ja sä painoit aivan 1100. Mä ajattelin, että mä jään tähän niin kuin nallikalliolle, että mä en todellakaan uskaltanut ajaa niin reippasta tahtia, mitä sä painelit menemään. No siinä oli ehkä se, että se siinä oli muistaakseni jono, joka kääntyi siinä vähän ennen kuin me ajettiin tuonne umpiperään, niin kääntyi oikealle johonkin kylään. Niin mä vähän sitä ajattelin, että jos me pidetään tuossa vauhti päällä, niin me kerjetään sen jonon edelle. Että meidän ei tarvitse ajaa sitten taas autojen perässä tuossa, kun päästään tälle samalle tielle, mihinkä ne on tulossa. Ja mikä näytti toimimaan.
Mutta tosi nättiä siellä on lampaita tuossa laidunsia ja välillä oli vähän sen lehmiäkin. Mutta se oli jännä, että eniten lehmiä näkyy siellä aika korkeilla vuorenrinteillä. Niitä ei tuolla ollut samalla lailla sitten kuin mitä siellä pikkusen ylempänä. Ja tässä oli nyt hyvä ajaa, koska me oltiin vasta syöneitä, niin sitä jakso painaa aika hyvin. Se on jännä, että tuossa vähäsen kun päästiin vielä eteenpäin, niin nyt näkyykin se, että se maasto muuttui selkeästi, että se tuli kuivaksi. Niin siellä tuli tuommoinen mäntymehtä sitten vastaan. Tuohon vuorten kylkeen sataa todennäköisesti enemmän kuin tänne, koska se oli selkeästi vehreämpää kuin mitä tämä sitten jo enemmän lähempänä Grenoblea oleva alue on. Mutta tuo oli mahtavaa tietä. Siinä oli tuommoista leveätä ja polveilevaa, ja kun varsinkin se liikenne oli niin pientä, vähäistä, niin saatiin ajaa aika vapaasti tuolla. Totta kai joutui varomaan sitä, että siellä oli paljon noita pyöräilijöitä, mutta kun se on tuommoista, siinä ei ollut neulansilman mutkia eikä muuta semmoisia näköesteitä hirveän paljon, jotka olisi täysin estänyt sitä eteenpäin näkemistä, niin tohti ajaa hieman reilumpaa vauhtia. Siinä oli tämän reissun pahin auton särkiä, että oli niin komea musta savupilvi kyllä tuossa perässä, että en tiedä, että pääsikö perille asti tuolla auto. Ja tossa oli pitkästi ylämäkeä, että sillä oli vielä matkaa. On, totta. No niin, me otettiin lennosta tuosta Grenoblesta yöpaikka 8 päivää, koska nyt se lupaa, että tänne pitäisi tulla saetta ja huonoa keliä. Niin mitenkäs meillä kävi sen majakapaikan kanssa? No se eka, mikä me varattiin jo aamulla, niin siellä on joku vesivahinkokämppä, niin siellä ei ole suihku käytössä. Ja ehkä näissä vetimissä tarvittaisiin just nimenomaan se suihku. Niin nyt tässä on vähän huoltamolla säädetty ja otettu sitten uusi suunta. Mutta mä en ole kertonut Satulle minkälainen se kämppä on. Katsotaan sitten kun päästään sinne, että meneekö läpi. Oh-oh! Mikäs täällä on tilanne? Täällä on se tilanne, että kiristää vähän rettinkin. Jaha, noni. Ranskan alpeilla pääsi vähän löystymään. Alkoi olemaan pikkuhiljaa vähän loppu tuo meikäläisen hammasrattaisto ja kettinkin. Ne muistaakseni ensimmäisen kerran jossain siellä Baltiassa niitä vähän Nyt kiristeltiin. me ollaan sisällä muutaman koodin jälkeen. Tää on hyvin viihtyisä. Nukut sä tossa sohvalla ja mä tässä keittiötasolla. Ehkä katsotaan miten se toimii. Täällä saattaa myös olla makuuhuone. Oh-oh. Me sotketaan tää paikka heti, koska me pikkusen tultiin vesisateessa. Täällä on mahtava terassi ja mahtava makuuhuone. Oh wow. Ja me haistaa tosi pahalle. Ai tommosella valaistuksella. Tässä ei hyvä heilu. Jokuhan se täytyy olla valintaperusteena, että mikä otetaan. Kato mikä bling bling päät. Oh yeah. Lähetäänkö me sinne kauppaan? Lähetään. Aika roimakka vesisade saatiin Kuuro sitten niskaan ihan viime metreillä ennen kuin oltiin siellä majoituksessa. Kamppeet aivan litimäräksi. Joo, mikä oli ihan positiivinen, koska me oltiin ajettu tuossa nyt ilman putsauksia ja tämmöisiä pyykkäystaukoja useampi päivä. Ja sitten tuossa oli jo muutama hellepäivä, niin se tekee sen, että nuo ajokamppeet ei ole mitään hirveän reteitä. Sitten keskiyöllähän se alkoi sit salavoimaan ja niin kuin nosti aivan kunnon myrskyn päälle. Joo, ja se varsinkin sitä vettä tuli aivan älyttömän paljon. Ja se vähän olikin semmoinen, että saapa nähdä, että mitä pyörät tykkää, että onko siellä akut märkänekin. Mennään katsomaan seuraavana päivänä. Tauko tuossa ukkosessa, niin ajateltiin, että jos tässä kerkiä käy kaupassa hakemassa, kun meiltä jäi jotakin puuttumaan. Mitä meiltä jäi puuttumaan? Leipää tarvitaan lisää. Joo, leipää pitää käydä hakemassa. Niin tässä näyttäisi olevan tunnin tauko, niin sitten mennään katsomaan taas Tour de Francea sen jälkeen. Mitä sä teet? Nyt hätäile, mä katselen paljon me ollaan ajettu. 1312,9 kilometriä. Mikä? 1312. 1313 kilometriä. Sans guide,
kaikilla jossain.